Tänään puhutaan lehtien tekemisestä, uutisista ja otetaan linjoille todellinen asiantuntija, nimittäin Jami Tanskanen Kouvolan Korijalta, Napan kylästä. On tehnyt omaa lehteä jo useita kymmeniä numeroita täysin yksin. Aloitti viime toukokuussa, joten viikkotahdissa on melkein pysytty. Tosi kunnioitettava suoritus Jamilta ja mä itse toimittajana haluan vähän jutella Jamin kanssa siitä, että minkälaisia oppeja ja kikkoja voisi Jamilla olla mulle jaettavana. Nyt puhutaan lehtien ja uutisten ja median tekemisestä sen takia, että parhaalla on menossa uutisten viikko ja sitten ensi viikolla vietetään mediataitoviikkoa. Tämä aihe nousee nyt kouluissa esiin ja me halutaan lasten uutisissa tehdä omalta osaltamme sisältöä myös tähän liittyen. Sen pidemmittä puheitta otetaan Jami linjoille ja katsotaan, mitä tällainen vanha toimittaja voi oppia tuommoiselta nuoremmalta kollegalta. Sulla on oma lehti, kerrotko vähän siitä? Tosiaan mun lehden nimi on Napan kanssa. Se on niinku sopii lapsille ja aikuisille. Ja siellä on niinku kaikkea tiedettä, välillä historiaa ja ajankohtaisia uutisia. Mahtavaa. Miksi sä oot halunnut perustaa oman lehden? Mä sain inspiraatiota. Meillä oli 2019 koulussa semmoinen valinnainen, että kun me tehtiin oma lehti, niin mä sain siitä inspiraatiota ja päätin aloittaa oman lehden. Mitä kaikkea lehden tekemiseen sulle kuuluu? Se on ollut oikein hauska, että välillähän on vähän niin kuin mennyt innostumaan, mutta palaahan se aika nopeasti, kun se on niin kuin aikaa vievää. Ja niin, no, se on aika hauskaa ja kivaa. Montas numeroa sä oot nyt tehnyt Napan kansaa? 34. 34? Aika monta. Mikä se ilmestymistahti on? Kerran viikossa lauantaisin. Ootko aina jaksanut painaa lehden kasaan? No on lauantaita jäänyt väliin. No jouluna mulla oli aika iso tauko, mutta jouluaattona mä tein vähän niin kuin spesiaalilehden. Ja yleensä mun on tarkoitettu, että vähän yli 40 numeroa vuodessa, niin se on ihan hyvä. No aika kunnianhimoinen tavoite on kyllä se yhden miehen lehdelle. Mitkä on ollut sun parhaita juttuja, mitä sä oot tehnyt? Mihin oot itse kaikista tyytyväisin? No mä haastattelin yhtä henkilöä, joka oli asunut tuolla, en muista nyt sitä maata, mutta siellä oli semmoinen aika hurja tarina, niin se oli aika mielenkiintoinen. Kyllä se on tarkemmin selittää. Hyvä esimerkki. Onko haastatteleminen vaikeaa? Onko siinä, uskallat sä hyvin kohdata ihmisiä ja lähteä kysymään asioita? No sehän oli tosiaan eka kerta, niin kyllä se jännitti aika paljon, mutta no läheisiä se ei jännitä, mutta en mä enempää niinku tuntemattomia ole, mutta et ehkä jossain vaiheessa vielä enemmän niitä, joita ei välttämättä tunne niin hyvin. Samaistun tohon, se on vaikka on vuosia tehnyt toimittajan hommia, niin välillä on vähän vaikeana tarttua esiin puhelimeen ja jollekin ihan random tyypille soittaa. Tässä päästään käsiksi tosi tärkeäseen aiheeseen, eli tämmöinen uskallus ja uteliaisuus, ne on toimittajan ihan tärkeimpiä ominaisuuksia. Pitää olla ensinnäkin sitä kiinnostusta maailman asioihin, jotta löytää niitä juttuaiheita omaan tekemiseen. Ja sitten pitää olla uskallusta kohdata ihmisiä, ottaa yhteyttä ihmisiin, jotta löytää ja saa tietoa näistä aiheista, mitä haluaa käsitellä. Se on tässä Jamin projektissa kans tosi kunnioitettavaa, että Jami painaa tosiaan koko lehden kasaan ihan yksin. Paitsi että hoitaa toimittajan ja päätoimittajan hommat, myös valokuvaajan hommat, graafikon hommat, eli tekee lehden ulkoasun ja taittaa sen, niin lisäksi tähän palettiin kuuluu myös markkinointi lähipiirin postilaatikoihin ja jakelu, eli joka lauantai tilaille lehti jaetaan postilaatikoihin. Median tekemiseen ja uutisten tekemiseen liittyy usein tosi iso joukko ihmisiä ja vaikka toimittajat saa nimensä lehteen ja joskus naamansakin näkyviin, niin tosiasiassa siellä median taustalla toimii iso porukka. Paitsi tietysti tässä nyt Jamin tapauksessa. Miten tämmöinen, kun meilläkin lastenuutissa me tehdään sanomalehteen, meillä on tiimi, me saadaan toimittajat keskittyä toimittamiseen, mutta sä ilmeisesti hoidat myös markkinointia ja jakelua ja taitaa olla aika paljon hommaa tuommoisessa niin kuin yksissä käsissä siinä. Kerro, mitä kaikkea muuta siihen kuuluu kuin juttujen tekeminen. No tietenkin tämä mun lehden koko on A3 ja mä tulostan sitä perjantain illalla ja lauantaina mä jaan sen postilaatikoihin
Ja mä markkinoin mun lehteen niin, että mä laitoin mainoksia postilaatikkoihin ja sieltä tuli tilaajia. Tänne nyt ne tietenkin alkaa pikkuhiljaa vähenee, mutta mä aion laittaa joskus uuden putken postilaatikoihin mainoksia. Minkälaisia suunnitelmia sulla on jatkon suhteen? Pysyykö tämä harrastus sulla yllä? No ainakin heinäkuuhun asti. Sitten mä mietin taas, että silloin loppuu viimeisetkin numerot, että mietin, että jatkaanko tätä. No ainakin tähän mennessä, jos nyt päättäisin, niin jatkaisin. Onko toimittajan hommat semmoisia, mitkä sua saattaisi kiinnostaa joskus tulevaisuudessa sitten ihan vaikka työkseen tehdä? Joo. Yeah. Mistä jutuista, jos sä mietit aikuisena, niin minkälainen toimittaja sä haluaisit olla? No ehkä joku uutistoimittaja tai joku semmoinen. Niiden ajankohtaisten asioiden päällä koko ajan seurata sitä uutisvirtaa. Mm. Hyvä ulkoasu, eli se, miltä lehti näyttää, on tosi isossa roolissa siinä, miten hyvin ne uutiset oikein toimii. Nykyään ihmiset on tottunut katsomaan hienoja kuvia ja näyttäviä asioita, ja sen takia uutisten pitää myös vastata tähän. On myös helppo kirjoittaa tosi pitkiä tekstejä miettimättä ollenkaan sitä tilaa, mihin se teksti pitää saada mahtumaan, mutta todellista toimittajan ammattitaitoa onkin se, että osataan tiivistää ihan riittävän pieneen tilaan, mikä millekin asialle on varattuna, ja sitten saadaan se myös näyttämään hyvältä sille, että se on helppo ja kevyt siitä nautiskella. Onko se ulkoasun tekeminen iso homma siihen lehteen? Se kuitenkin vaatii myös suunnittelua jonkun verran, että saa ne palaset osumaan kohdalleen sinne. No aluksihan oli niin vaikeaa, että mikä laittaa mihinkin se taitto. Mutta nyt kun mä tiedän minkälainen se on, niin kyllä se on aika helppoa taittaa siihen oikeeseen. Miten sitten vielä tämmöinen, kun aika monet nuoret tyypit suuntaa tekemistä, jos tuottaa sisältöä, niin ne on YouTubeen tai sosiaalisen median kanaviin. Miksi sä oot valinnut tämän perinteisen paperin? Se paperi tuntuu paljon paremmalta kuin esimerkiksi digi, että en mä halunnut digiä, tai totta kai napan kanssa on digiversio, mutta sitä tilataan myös. Eli digiversio voi tilata ympäri maailmaa ja painettua versiota voi vaan täällä Korjan napan alueella Kouvolassa. Toisaalta se on keino erottautua sitten vähän kaikista mahdollisista YouTuben pelikanavista ja muista. Sulla on oma juttu, joka on selvästi niin kuin tunnistettava ja omanlainen. Kerropas, onko jotain vinkkejä juttuaiheeksi, mitä tässä nyt tulevaisuudessa aiot itse ehkä tehdä napaan kanssa, jos mä voisin lainata niitä, vähän varastaa sulta tuonne lasten uutisiin mahdollisesti jotain sun ideoita? Mulla ei ollut ihan hirveän urheilupainotteista lehteä, että voisin niitä lisätä, kun niitäkin on toivottu jonkun verran. Ja sitten historiaa ei tule ihan hirveän paljon, niin sitä voisi mun mielestä vielä vähän lisätä. Onko jotain aiheita historiassa ja urheilussa, mitkä sua erityisesti kiinnostaisi itseäsi? No urheilu ainakin noi kisat, jotka tulee, tuliko ne nyt keväällä tai kesällä. Ja historiaa, niin kuin, esim. Mä tein joskus painokoneiden historiasta ja niin kuin ylipäätänsä sanomalehtien historiasta on tehnyt. Lämmittää tietysti, kun itsekin tässä toimittajahommia tekee ja sitten myös lasten kanssa tehdään juttuja, niin on tosi kiva nähdä tämmöinen harrastus. Ja ei muuta kuin kiitoksia oikein paljon ja tsemppiä sulle jatkoon, lehden tekoon ja muihinkin hommiin. Joo, kiitos samoin. Moikka. Moikka. Tässä haastattelun lopussa päästiin vähän tähän teemaan, että Jami on päättänyt lähteä tämmöiseen perinteisen median tielle, kun sitten on toisaalta tämä niin sanottu uusi media, eli Tube-kanavat ja sosiaalisen median kanavat, mihin useat nuoret nykyään hommansa tekee, jos haluaa jotain sisältöä tuottaa. Mutta mitä eroa oikeastaan on sitten tubettajalla ja toimittajalla? No, toimittajat perinteisen median mielessä on journalisteja, joita sitoo journalistin ohjeet. Eli tällaiset toimitustyön säännöt ja ohjeet, joiden perusteella sitä työtä tehdään. Journalistin ohjeessa määritellään muun muassa se, että toimittaja on ensisijaisesti vastuussa suoraan yleisölleen, ei kenellekään muulle, siitä, että yleisö saa tärkeitä ja oleellisia tietoja. Siellä määritellään myös, mitkä on haastateltavan oikeudet ja miten pitää toimia, jos sattuu virhe sattumaan toimitustyössä. Toinen ero liittyy ehkä siihen, että tubettajat tekee usein tällaisia kaupallisia yhteistöitä, eli tienaa rahaa sillä, että myy yrityksille näkyvyyttä omilla videoillaan. Yksittäinen toimittaja ei pysty myymään itselleen lisätienestejä, vaan homma toimii hieman eri lailla. Perinteisellä medialla on omat tapansa tienata rahaa. Käytännössä ne voi jakaa kahteen vaihtoehtoon.
Eli joko saadaan tilaajilta suoraan siitä, että tilataan sitä lehteä tai muuta mediatuotetta itselleen, tai sitten saadaan mainostajilta, eli lehdestä tai muusta mediatuotteesta on varattu tilaa, jonka mainostaja voi ottaa käyttöönsä ja sitä kautta saada sitten yhteyden tähän yleisöön, jonka media tavoittaa. Ehkä näitä raja-aitoja on turha miettiä liikaa. Moni tubettaja tekee niin hienoa sisältöä ja tavoittaa niin isoja ihmismääriä, että perinteisen median toimittajat ovat varmasti siitä kateellisia tai ainakin saisivat olla. Ja toisaalta tässä sitä ollaan itsekin perinteisen median leivissä, mutta silti tekemässä sisältöä hyvin tubemaiseen tyyliin ja suoraan sinne YouTubeen. Ei muuta kuin hauskoja hetkiä median parissa ja hyvää kevättä.